Niin kuin kuvasta voi päätellä, tästä on lähdössä liikkeelle melontavaellus. Kävin tuossa heittämässä auton tuonne, mihin meillä on tarkoitus lopettaa tämän reissun kanoottiosuus. Ja nyt mä sutkuttelen polkupyörällä tästä takaisin sinne, mihin jätin Juhon oottelemaan mua kuivaan tarpi alle. Ja siellä on varmaan jo paatti vesillä. Nyt on saavuttu kauas tänne villiin itään, Nuorttijoelle. Ja täältä on lähdössä liikkeelle meidän muutaman päivän melontaseikkailu. Juho laittelee paatin tuossa valaamiksi ja on kyllä hyvän näköinen joki. Kieltämättä. Tuossa saattaa olla vaikka kallaakin. Sitä alaspäin. Olisi vähän niin kuin meikäläisen ensimmäinen tämmönen, voiko sanoa melontavaellus. Aloitetaan se tällä kanootilla ja sitten jossakin vaiheessa vaihdetaan backrafteihin. Mulla ei ole minkäännäköistä käsitystä, minkälaista vettä tuolla on edessä muuta kuin, että todennäköisesti märkää. Juho meillä on tämän reitin suunnitellut. Jännityksellä odotetaan, mitä tulemaan pitää. Karkeasti kuulemma semmonen noin 40 kilometriä tässä olisi melottavaa. Ennen sitten kun tulee Venäjän raja lopulta vastaan, niin käännetään viimeistään siinä vaiheessa takaisin. Tai tullaan maihin. Kai se niin on, että kapteeni istuu keulalla. Näin se on. Kapteeni toivorison. Ai mörskyt on. Sitten päästään mennä. Onpa siistiä. Näyttäisi, että tuolla on tulossa ensimmäinen koski vastaan, niin pistetään potta päähän. Palaamista. Yeah. Perusajatuksena, että me lot vaan menemään. Niin, minä menen eeltä ja Juho korjaa virheet perästä. Niin. Meilläänpä mennä heti tuonne. Sinne sitten toiselle puolelle. Niin tänne vasemmalle. Joo, tämä on ihan hyvä tässä. Oho! Kato! Saukko! Saukko! Älä veikkosten tuu kyytin. Mutta mikä sieltä loikkaa, niin saukko meni ees. Oho, nyt ottaa kiviä. Voi onkohan. Nyt ottaa. Ui. Tää hienosti se leikki. Mä että hienosti kaajuttiin, mutta ei me ihan kaajuttu. Oli aika karu se saukko. Oli että mikä valtava kalaa sieltä loikkaa. Ei saukko. Hieno. Joo, mennäänpä velopaluja just. Joo. Nytkää kyllä mennä epotamaan. Pistä päästään. Me vähän varmaan kiviin. Koko me luotaan, jos meinaa vähän kolista. Op. Mä noisen pois. Joututti. Parkkiruutuun! Sano nyt mitä minä teen. Istu siinä ja nauti maisemista. Istutaan tässä ja otetaan kun mestari ratkoo meidät tästä irti. Mä oon vielä täällä, en oo vielä kanooti. Sori. Jätetään tuo poika tuonne ja lähdetään itseksi. No niin, tämä näyttää vähän kapialta tämä meidän seuraava väylä. Muistaakseni vasemmalta ollaan menty joskus.
No, ai tuosta. Hetkinen, mennään siitä vaan. Kyllä siitä pääsee. Joo. Nyt on päästy kyllä kunnon viidakkoseikkailuun. Leiripaikan valinta. Se tuohon riippumaton saisi. Joo, vaan sehän oli ihan mielenkiintoinen päivä, varsinkin tämmöiselle aloittelijalle. Joo, en oo riippumatossakaan nukkunut kyllä pari vuoteen, että tämä on ihan makiata. Lepposa on kyllä kans, että ei oo nuo sääsket vielä herännyt, niin tarvii laittaa yöksi mitään verkkojakaan tähän päälle. Aika vilakka oli yö jotenkin Se on vaan tuo riippumatto sen verran ilmavampi ehkä kutelta, en tiedä. Teltassa olisi varmasti tarjonnut jotenkin tuosta makkualustasta tuli kylmä läpi. En tiedä. Joo, aamupalaa hommia. Juhohan se otti meille tosiaan tuo kannootin tuolta Oulusta matkaa, niin minä toimitin sitten tommaatin. Ja tarkoitus on tästä vääntää nyt aamupalahampparit. Onkohan tommaattia muuten paistaa? En tiedä. Kokeillaan. Kaasu meinaa hyytyä maitoria. Se, joka keksi hampurilaisen, niin sanoisin, että se oli Nero. Joskus antiikin Kreikassa varmaankin. Anteeksi, Roomassa. Ja näin lähti käyntiin toinen melontapäivä. Tässä on kaavailtu matkaksi semmonen 18 kilometriä ja sitten on tarkoitus vaihtaa kulkupeliä, kun alkaa Nuortin kanjoni. Sieltä päästä ei niin tätä kanoottia raahatakaan pois, niin pistetään backcraftit illalla vesiin. Oksia, joo. Se vaan ottaa tuosta. Ei ihan matala. Me eteen. Vaikka taak. Limbo! Sielläkö on kala? On. Ihan ok Harri. Harri.
Onko tässä perinteisesti kantautus ja koukun irrotus ja voilà. Ihan joku 40. Joo, sieltähän tuli nätti harri. Kannatti pysähtyä kalalle. Jaa, sillä on kalaa kiinni. Kyllä sen tietää, kuka on kalamies. Kine. Ei ole ihan nähnyt, oliko taimen vai hauki. On isoon kokoinen. Taimen taitaa olla. Näytti taimenelle. Saakin puusa nyt. Siinä oli puu. Ei, on se hauki. On se hauki. Ei oo se taimen. On se taime. Oi, miten komia. Oi, oi, oi. Se on alamittainen tieten, niin lähestytään Kärekeojan laavua tässä. Tää lähestyn Kärekeojan laa... Mikä tämä on? Kärekeojan laavua täytyy vaan rantautua. Joo, pystyn. Noniin. Ei mitään. Joo. Rannassa ollaan. Minä mihinkään oo kaatumassa, en tarvi apua. No niin. Käy nappia. Ajatushan meillä on, että kanootti jää nyt sitten tähän ja tästä jatketaan sitten Nuortin kanjonin backrafteillä. Onko sillä kuinka pahoja koskia tulossa sitten? Tai mitä ajattelit? Mitkä on todennäköiset, että minä pysyn pystyssä backraftilla koko matkaa? No hyvä. Ei tule kuin muutama nuortiköngäs ja voitinköngäs. Isoa aaltoa saattaa olla, mutta ne pysyy suorassa vaan, niin Svengaillaan mukana. Mukailee vaan. Lantiosta lähtee liike. Minähän olen siis vain kerran elämässäni laskenut kajakilla koskeen, koska kaverini yllytti ja patisti, että hyvin se menee. Mutta se ei tiennyt, että minä en ole koskaan melonnut. Ja se tapahtui silleen, että oltiin pää alaspäin siellä ja muutama kivi kerättiin siinä ja siellä oltiin sitten paatista ulkona aika pian. Että semmonen hypää oli onneksi pääsi. Nyt on pääsette edestään muistoja. Nyt onkin sitten kulkupeli muuttunut ja se on meidän ikioma banaanipaatti, millä lähdetään tuonne sitten yrittää virtaavaa vetteen ensimmäistä kertaa ikinä. Tämä viimeistään kohta. Sä lähtit kyytille ja menoksi. Sieltä lähtee melaa. No niin. Ei muuta kuin eteenpäin. Näin se on.
No niin! Tää menee hitaampana. Nyt tätä on odotettu, että päästään Backraftin kyytiin. Me luotaan tästä ihan pikkusen matkaa vaan ja kätellaan yöpaikkaa. Mikko hymyilee. Kyllä se hymyilyy, kun tulee nuorttikangas. No niin, tähän tulee seuraava laavu. Tähän me jäähän yöksi. Tultiin nyt tähän laavulle yöksi. Juho pistikin oma yöpaikkansa tuonne pystyyn tuonne laavun sisään ja mä ripustin taas riippumaton tähän. Se alkaa tämä suomalainen suviyö taas mennä pikkuhiljaa pakkasen puolelle. Mutta Juho antoi mulle tähän nyt riippumaton kaveriksi testiin tämmösen niin sanotun aluspeitteen. Eli underkiltin. Koska mitäpä Juholla nyt ei olisi mukana. Niin tämä idea on se, että se eristää nukkujaa vähän sekä alta että tästä sivulta, niin toivotaan, että nyt sitten tänä yönä tarkenee pikkusen paremmin nukkua kuin viime yönä. Näin. Minä hisen itseni tänne makkuupussiin ja alan sitten koisemaan. Ja toivon, että paikallinen kontio ei tule herättää mua ennen aamua. Kyllä se on nukkuminen hyvää. Tarkenikin nyt paremmin mitä viime yönä. Nyt ollaan valmiina uusiin haasteisiin. Hän mietityttää, että minkälaisia koskia tuolla on banaanipaatilla tänne eessä. Rock'n'roll. Valmistauduttaan tässä Juhon kanssa pikkuhiljaa lähtee taas tuohon joelle, jatkaa matkaa. Mutta pitää hetkeksi vielä pysähtyä ihastellen tätä kaunista koskematonta luontoa. Siis tämä vettää miehen kyllä jotenkin aivan sanattomaksi. En sano mitään. Jos vielä tarvii miettiä, että miksi pitäisi omat roskat tuoda täältä pois, niin ei tarvi miettiä. Ilettää. Siinä on jätetty roskat laavulle ja todennäköisesti eläin, toivottavasti ei ihminen, on vähän lähtenyt näitä levittämään. Siellä on nyt Juhon paatin sisällä suuri osa minunkin kamppeista. Vähän hienompi laiva tuo, että siinä on kuljetuskapasiteettia paremmin kuin tuossa banaanipaatissa. Helpompi tällainen.
Mä ajan tuonne kiveen vaan. Ai tahalla? Todennäköisesti. Että ja. Mikka on jännittänyt ensimmäinen tämmönen aivan hurja kunnon koski YE:llä mennessä, niin. Tulee yksi kivi kivestä ohi. Ja viime hetkellä nähdään kauhoja väistää kiveen täpärästi. Kyllä se pilikkaa. Joo, tässä alkoi vähän kovempi vesisaje justi ennen tuota nuorttiköngästä. Ja banaanipaatti suojelee. Tää suklaatauko. Totesin, että en minä lähde tuota koskea laskemaan alas. On kuitenkin aina riski, että minä lyön itteni tuonne kiveen ja tyhjenteen tuon paattin. No on helpon näköistä, kun Juho menee noita koskialasia ja vaan dippadappadii, siitä se menee tuossa on kivi, minäpä vähän väistän sitä ja sitten se naureskelee, kun minä tuun perästä sillä kivi tuossa ja nyt minä törmäsin ja oho, nyt katosi sajessuoja. Mutta semmoista se on, kun ei osaa ja tervetuloa Welcome to my life. Nyt. Kyllähän tässä nyt ihan nössyksi tuntee taas sitten se, kun ei tuonne koskeen lähtenyt. Ja matka jatkuu. On kyllä ollut niin tosi hieno nähdä tämä, miten tämä... Hei, nyt on kala! Siellä on kala! Siellähän on kala. Vai irtosko? Taisi irrota. Joo. Joo, se oli ihan selvä kala. Joo, se oli kala. Mutta joo, hieno nähdä kyllä tämä, miten tämä joki tässä on parin päivän aikana muuttunut. Alkuun se oli semmonen kapia ojaa, vois sanoa. Ja nyt tämä on jo 20 metriä leviä ja alkaa seinämät tuossa rantomilla kasvaa. Nuortin kanjoni. Siellähän on kala. Siellähän on kalaa. Minkähänlainen sieltä nousee? Oho, sehän potkuttelee. Pikku tammukka taitaa olla. Eiku, joo. Pikku tammukka. Laitetaanpa kasvamaan. Nyt kohisee kyllä Eesa siihen malliin, että mikähän tästä taas tulee. On valakosta vettä. Älä ota kiviä tuosta vain. Muuten on vähän kiviä, mutta tuu mun perään. Joo. Joo. Eikö ole ihan mukavaa? Oli sillä minun taidoille ihan Joo, sopiva. Riittävästi vettä, niin ei ole semmoista niinku jatkuvaa väistelyä tavallaan, että... Kyllä tässä äyskärin melkein tarviisi.
Alkaa bokserit olla aika märät tuolla kuorihousujen alla. Istun käytännössä vesilätäkössä. Kyllä tuloo koskia. Miten minä tästä menen? Jäikö kiinni? Siinä on kiviä. Voinko mä tästä kohtaa laskea? No, vähän tuonnempaa. Joo. Mutta ei paljon. Siitä. Mitä? Tuu tänne. Oh! Mä mietin, jäikö sä kivelle siinä? En jäänyt. Sä vaan jäit melomaan. Minä jäin siihen kahtoon, että kysymään apua, että mistä kohtaa minä voin laskea. Joo. Oli aika huono. Mulla on ainakin kiveen. Ei siinä oikein ollut. Nyt kun kattookin tuonne, niin ei tuossa oikein ole hyvää paikkaa. Joo, niin minä en osunut kuin yhteen kiveen vähän se siinä, että... Kauheeta aaltoja. Oho, siinä oli kivi. Mihin se minut oikein vie? Tuo Juho. En minä ihan tämmöiseen ilmoittautunut. Sulla on hyvä tekemisen meininki. Sähäläämisen meininki. Kohta voisin pyytää äyskäritauon. Mennään tänne oikeaan laitaan rannalle. Joo. Rantaudutaan. Nyt tässä mennään oikeasti jännät paikat. Ne on tänään aloittanut tämä koskimelonta uraani ja tuossa nyt sitten Voitinköngäs eessä. Käytiin vähän vilikasemassa sitä etukäteen, niin siellä on kiviä ja siellä on vähän möyhyä. Ei se tuommoiselle oikealle ammattilaiselle niin ole mikään, mutta meikä on vaan minä. Katsotaan miten kaverin käy. Rannan näin. Vapautan jalat, koska ne on tiellä muuten. Mikä tästä tulee? Kohta mennään, kohta pärskyy. Oi kauhia! Vaatti on ehjä ja mies on märkä. Näin se piti mennä. Mutta onnellinen. Oi mahdoton. Oliko ihan hauska? Oli ihan hauska. Onko korostettua tuulettaa tässä, mutta... Siinä on kivi. Pieni pintaraapasu. Tässä tulee vähän lapsuus mieleen. Justiin samanlainen olo kuin olisi justiin housuun laskenut.
Tässä vaiheessa olisi kyllä ihan sama vaikka laskea housuun. Lämmittäis hetkiksi. Niin, saatiin vähän vauhtia tähän. Tuolla on iso kivi. Yliväistä. Oi kauhia. Eikä tämä voi se loppua. Lope! Vielä jatkuu. Minä olisin saa vaan ehjänä tämän paatin maaliin. Enkä päätyä Venäjälle asti. On kyllä semmoista, että tässä ei passaa keskittymisen herpaantua. Tää vaan seurata tuota Juhoa tuolla eissä. Toivoa, että välttäisi ne isommat kivet. Suva on tuo eessä, jes. Ihmiset tyrskyt tossuu, paha kivi. No niin, olisiko se meidän maali tässä? We have landed. Olemme rantautuneet. Oi mieletön mikä päivä oli. Mutta nyt pitäisi olla tämän reissun melonnat tässä. Pitää ruveta kattoo yöpaikkaa tässä. Päästiin nyt tähän Saihon autiotuvalle ja sai vähän kuivaa vaatettakin päälle. Mut siinä oli yksi vaeltaja rupiamassa nukkumaan, niin mä käyn pystyttää riippumaton itselleni. Niin saa nukuttua pikkusen paremmin. Olipahan kyllä mieletön päivä. Kyllähän siinä välillä niinkö alkoi jo tuntea, että eikö nämä koskit vois loppua. Kyllä tässä on meikäläisen tuuria koetettu jo ihan tarpeeksi, mutta tosiaan minäkään en ole koskaan aikaisemmin koskessa melonnut. Ja siltä se varmasti niinkö näyttikin, ainakin Juhon naurusta päätellen. Mutta pääsi, että molemmilla oli jo hauskaa. Pitkä päivä, ei paljon tarvi unta houkutella. Pitää vaan toivoa, että ei nuo muutamat sääsket, mitä tässä pörrää, niin satun nenän päähän. Tännepä se meillä jäänyt tämä Nuorttijoki virtaamaan. Siitä olisi alle kilometri tonne rajanaapuriin. Ja jatketaan enää pitemmälle, vaihdetaan tuohon kanssa rinkat selkään ja kiivetään ylös. Minä olen sinne auton toimittanut tuohon muutaman kilometrin päähän tuohon kuilille. Mutta minulla ainakin oli ihan huikea reissu. Mä en tiedä miten Juholla, mutta voin sanoa, että onneksi oli mukana, niin Juhollakaan ei ollut elämä tällä liian helppoa. Eikä ollut tylsää. Joka kosken lopussa sai katsoa Mikon ilmettä. Ensin se oli vähän totinen ja sitten se oli semmonen ihan riemastunut. Ja ehkä semmonen helpottunutkin välillä. Otin paatin puolesta. Kiitoksia. Kiitos. Mahtavaa kokemus. Yeah. Me lähdemme menemään. Riittäis melkein tuohonkin. Joo, ettei nää. Onko se jo kuvaus? Se on päällä. Niin. Ciao. Juho minua oottelee kuivassa tarpin alla. Tää tulee olemaan ihan hirvittävää editoida tämä video.
Se oli kuule Juho hieno lasku. Voitko tehdä se uudestaan, kun en muistanut painaa rekkiä droneella. Onko pelannut muuten hirveän paska pesäpalloa koskaan? En nyt mailla käteen, kummalta puolelle lyöt. Siellä. No niin, ja sitten otetaan tämmönen hyvän kokoinen hirven kakka. Ja pesäpalloa ei ota. Joo. Tätä. Se oli väärä, mutta kukaan ei ollut huutamassa. Otetaan uusi. Vähän lyhyemmällä mailalla. Katso siellä. Kato! Kunnari! Tämä on se uudenlainen haaste lähteä. No sieltä se tulee takaisin. Pitää jättää kamera ja rantautua ja... Kyllä te tiedätte, ei oo helppoa. Ei oo helppoa.